sinne mennään luotijunaa. Aika vaihtaa maisemaa. Mennään ensin junalla Hiroshimaan, josta me mennään sitten illalla tonne Fukuokaan, jossa on meidän seuraava majoituspaikka. 鹿児島中央行きです。途中の停車駅は新神戸、姫路。Miyajimaan, niin se ferri menee ihan just tuolta toiselta puolelta. Tultiin just tuohon asemalle. Sataa. Ei, sinne meni, ei kerätty, mut vartin päästä menee seuraava. Päästiin perille. Me päästiin tänne Miyajimaan, mikä on täällä Hiroshiman edustalla tämmönen saari, tai Itsukushima on se shrine nimi, ja tää saari on se shrine. Ja täällä alkoi sataa ihan kaatamalla. Onneksi meillä on sadeviitat ja sateenvarjot, et ei tää meitä lannista. Mut kattokaa nyt miten kaunis. Tää on toiselta nimeltään Peurasaari, koska täällä on näitä. Look at the little fella. Sateisuojassa. No niin, sateisuojassa. Where are you going?
Lähti taas kiipeä vuorta ylös tää Myanjimassa tonne Mount Misenille kiivetään. Ja täällä on useita reittejä kiivetä, niin me mennään tätä Daishoin reittiä. Ja tossa on toi purominen vieressä ja toi vesiputaus. Laitaanko takit? Täällä alkoi taas sataa. Mut tuolla on se vesiputaus. Tultiin tämmöiselle pitstopille. Jos luket 1,8 kilsaa vielä ylämäkeä. Tähän suuntaan tähän asti on ollut melkeinpä pelkästään portaita. Mutta täältäkin korkeudelta on jo kivat näkymät. Tuolta alhaalta me tultiin. Tästä taas mennään. Tuolla vaan sattaa. Mut ei tarvi muuta kuin ottaa sateenvarjo pois, jos haluaa vähän viilennystä. Vielä 600 metriä huipulle. Näytä yhtään miltään elukalta, kun sä näytät ihan karvapallerolta. Hello. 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 Täällä sateen siellä. Kilometri matkaa. Päästiin huipulle. We made it. Me kävellään taas lisää. Ei riittänyt, käveltiin huipulle. Kun tosta, ainakin tosta Daishoin reitiltä on vielä aika paljon matkaa tonne Ropewaille, jos haluaa mennä alas sillä.
Tai ainakin, no tuossa oli hetki sitten kyltti, missä luki, että 300 metriä. Mutta mä ainakin sitä ennen kävelty varmaan toiset 300. Se on niin puoli kilsaa vielä sieltä huipulta tänne rouppaille. Mut siellä se näkyy. Siellä näkyy observatori, mistä me käveltiin. Me käveltiin tuolta. Jostain koko matka tänne, täältä ylös. Ja nyt mulla on kävelty koko matka täältä alas tänne. Nyt alas. Mä hukkasin mun sateenvarjon jonnekin, en tiedä minne. Mulla oli se siinä ensimmäisen ropewayn mukana, mä otin sen siitä mukaan. Mut nyt mulla ei enää oo sitä, et mä en tiedä eikö siihen tokaan ropewayhin vai veiks joku sen sit siellä alapäässä. Mut tää sataa taas ihan hirveesti, mulla on tää hieno viitta päällä. Nyt me tultiin kävelee tänne merenpohjaan. Taskuvesi. Päästiin Fukuokaan ja löydettiin meidän hotelli. Se oli tosi helppo löytää. Mentiin metrolla tohon Tenjinin asemalle ja siitä vaan käveltiin pari korttelia. Löytyi heti näkökyltti siinä kadun varressa. No, tässä on meidän huone. Me heitiin sotkeen, me vaan rynnittiin sisään. Tuolla vessa. Sänky. Telkkari. Pöytä. Ei mitään ihmeellistä. Näköala jonnekin kadulle. Siisti. Kohta me mennään syömään vähän raaminia. Testaa paikallista alkuperäistä. Se on just speciality, mutta se on täältä sanoo alkuperänsä. Se tonkotsu ramen. Eli se on se niin kuin possunlihapohjainen keitto. Ja semmonen ketju kuin Ichiran ramen
niin se on alun perin kanssa täältä. Niin meillä pitäisi olla se iso rakennus tuossa lähellä, niin mennään sinne syömään.